Mun mielestä kioskikauppiaan työssä parasta on se työn vaihtelevuus. Saa hyllyttää ja suunnitella kampanjoita, toteuttaa niitä kampanjoita. Just sitä omaa luovuutta myös siinä esillepanossa pystyy käyttämään. R-kioski Oy tarjoaa tukipalveluita, reilusti on kirjanpitoa ja markkinointiapua ja kaikkea tällaista tosi hyvin. Kauppiailla on hyötyä R-kioskin konseptista ja brändistä oikeastaan siinä, että ollaan kuitenkin tunnettu valtakunnallinen ketju. Niin on ihan eri asia toimia R-kioskin logon alla kuin yksityisenä kauppiaan. Ehdottomasti kannattaa alkaa yrittäjäksi, että tämä on hirveän hauskaa ja asiakkaiden kanssa saa olla ja sitten työntekijöiden kanssa ja saa yhdessä pitää tiiminsä kanssa siitä kioskista huolta ja saa itse johtaa itseään ja se on palkitsevaa. Parasta kauppiaan työssä on monipuolisuus. Jokainen päivä on erilainen. Aamusta aloitetaan lehtien laitolla, kahvinkeitolla ja voi olla sitä tilausten tekoa ja hyllytystä. Tarkastetaan infosta kaikki päivän tärkeät asiat ja pelilistat laitetaan. Ja kauppiaaksi mä lähdin varmaan siksi, että mä tykkään uusista haasteista. Vaikka me tehdään työtä vuorossa yksin, niin aina on apu lähellä. Ja hyvä palaute on tietysti sitä, että asiakas on tyytyväinen ja lähtee hymyilleen. R-kauppialla on koko ketjun tuki takana. Lähden mukaan kauppiaaksi. R-kioski, nopea ja mukava asiointi.